No niin, morjesta taas. Meillä olisi tämmöinen varaakku, josta meni elo ihan tyystiin. Ja mietin, että saiskohan tästä vielä hyvää pelejä, jos siihen vaihtaisi kaikki kennot. Se tarkoittaa sitä, että minun tässä se ensin purettua. Ja se on pakko olla jommasta kummasta päästä. Ja tätä päätä mä aloittaisin ekana kokeilemaan. Tuntuuko tavalla missään? Se on varmaan tietysti tuo sisäosa liimattu kanssa ja silloin se voipa olla, että tästä ei kovin kummosta kalua enää saa. Ei. Ei, tuommoinen siinä olisi kansi. Lähtisiköhän tämä muovi täältä päästä? Kyllä se on varmaan aika lailla liimattu. Siinä olisi niinku lämpö olisi varmaan yksi vaihtoehto, jos sille antaisi kunnolla lämpöä, mutta nyt on keli tullut sen verran kuumat, että ei oikein huvittaisi alkaa pöhöttämään lisää. Ei. No niin, tämä oli kirupias. No, ne oli vaan reikä, jos ei ole ruuvia. Niin kuin on tuossakin.
Se on tietysti myöskin vähän liimassa sitten. No niin. Sillähän meillä on 4 kennoa nyt sitten. No pitääkö meidän toinenkin pää saada samalla lailla? Kyllä se varmaan rakenne on juurikin peilikuva. Tuostahan me päästään. Ja se on tuosta iho alle. No, se lähtee näin. Joo. Oikeesti ne on pantu rinnakkain. Onpa jännä. Kyllä, rinnankytkentä on siinä. Se on lämpötilaanturi. Kuinka hyvin me saataisiin irti noin hitsaukset, jos me saataisiin samat pelit takaisin seuraavaan, niin se haittaisi ollenkaan. Tarvitsisi juottaa. Ensimmäinen. Tehän tuo toinen pää toisesta päästä. Tuossa on tuo just toi T-haara. No.
No niin. Tämähän näyttää siltä, että me päästään hitsaamaan tuota alkuperäiseen peltiin tuota uudet kennot. Koitetaan nyt oikoa se ensin. Noin. Sitten. Mikäs näitten tyyppi on? Joo. Tässä jopa saattaa olla suojapiiri. Ei siinä kyllä tai oo. Kyllä, me laitetaan siihen näitä kennoja, kunhan mä löydän sen isomman laatu. Spotwelder. Siltä tulee sähköä ja tänne jalkapoliin saadaan kädet vapaaksi. No niin, muutahan me tarvitakaan. Siihen pannaan tota 6 pulseja vaikka ja jonkun verran pöhinää sinne. Mä oon se hankala osuus, kun pitäis saada pysymään jotenkin kohdallaan. Tämän takia tuo jalkapainikin on todella hyvä. Noniin, se on hitsattu siihen. Noin.
No niin, on tosiaan jännä paikka, että onko nämä kaikki uudet kennot samassa jännitteessä, koska kun mä lykkään tuon tuohon kiinni, niin se kyllä selviää sitten. Sinähän sinne kiinni. No niin. Näin. Ja nythän se on tyhjä. Katsotaan, mitä se tykkää siinä. Sähköä. Tuo kennot on tuolla hyllyssä ollut jo jonkun aikaa. Joo, me ruuvataan kiinni sen ja sitten lataillaan sen jälkeen täyteen. No niin. Ja ei muuta kuin laturi. Semmonen pikkuprojekti. Ei muuta kuin kohti uusia pettymyksiä. Kiitos seurasta.